Hello! Minä täällä. Mitenkö se silloin alkuaikana meni? Se on pottukorella tässä, terve. Näinhän se meni se aloitus. Katsotaan vähän perhetilannetta. Perhekatsaus otetaan nyt tähän videoon. Perhekatsaus. Vaimo siellä kirjoittelemassa rakastajan kanssa. Olin just kirjoittanut, että Jouko lähtee huomenna merikarvialle. Muista tulla, kun ilta hämärtyy. Kyllä. Kylläpä ääti pesti hirveen paaku. Oikein rupsahti. Rupsahti takapuolella. No mitä Eljami? Terve. No missä se, mitä se Eemillä on? Mikä se Eemillä on? Millekä Eemi lähti? Tule takaisin. No. Oho. No niin, nytkö tulit? Lähdetkö sinä dinosauruksilla? Onko se hevonen? Emi, onko se hevonen? Nyt kyllä pysähtyi tuossa Emillä. Ajatus tuntui pysähtyä. Oho. Oi. Pistit sitten taas valon lähteet kiinni. Pistäpä takaisin nyt se verho. No pistä oikein valoa tuolta. No pistä tällä nyt luonnonvalloa. Vähän opetteluvaiheessa tämä. Vähän opetteluvaiheessa tämä homma vielä. Rakastajalle kirjoita. Muista ottaa kortsuja mukaan. Me emme käytä Joukon kanssa ehkäisyä. Muista ottaa kortsuja, ettei tule erinäköisiä lapsia. Ota kortsuja, ettei tule erinäköisiä lapsia. Onpas isot kivekset. Iisalmesta. Oletko sinä Iisalmesta? Minä asun täällä Kiuruvedellä. Kananmunako? Missä kananmuna? Missä kananmuna? No ne. Joo. Tässä se on. Perhekatsaus. Alkaa iltaa kohti, niin meno kiihtyy. Meneo kiihtyä tuossa, että... Mutta kohta lähdetään tuossa saana hommiin ja... Sitä kautta sitten iltapalalle ja... Sitä kautta sitten nukkumaan hommiin. Kananmuna! Olen miettinyt tässä asennossa jo 2 minuuttia tätä asiaa. Onpas tuolla...
Olen miettinyt, tehnyt testiä. Facebookissa taas. Mikä leipä minä olen? Mikä leipä? Taasko teet testit? Taasko teet Facebook-testi? Mikä leipä minä olen? Mikä leipä minä olen? Porkkana sämpylä. Muuhku sä. Mikä leipä minä olen? Oho. Semmosta se tahtoo olla tämä elämä, että tuota. Kaiken näköistä. Mutta ehkä tässä tämmöstä pientä perhekatsausta. Mikä? Niin, on Islamissa hukkunut joku sinne virta. Oli vissiin nähty ensin 12 aikaan torilla ja seuraavassa on löytynyt hukkunut näistä virrasta, niin en tiedä, onko ihan... Varmaan ei ihan selvimpää ottanut olla kaveri. 12 aikaan pyörii torilla ja seuraavassa löytyykin hukkuneena, niin... Kuulostaa hurjalta. Siellä taas naisen ekse mietti. Raksuttaa, tyhjää. Ja mieti, mitä sinä luet. Ja mitä sinä luet? Facebook-testiä, mikä leipä minä olen. Joo, mutta eikkat siinä sen ihme. Meikä lähtee tänne hetkineen. Pitääpäs käydä tällä tieläkerroksessa kahtamassa, että mikä se saunan tilanne on, kun tässä venättää saunan lähtee, niin ettei vaan sammu koko. No onhan tiellä lämmin, hui saatana, täällä on niin lämmin, että venno paistuu. Ai ai. Heitetään pari kalikkaa taas, hinko tuossa kuitenkin niin. Vähän aikaa joutuu tuota vaimoekseen oottamaan, että miettii samassa asennossa, sillä sohvalla vielä siinä vaiheessa, kun minä menen ylös ja on videon laadun, niin vielä on siinä samassa asennossa. Joutuu menemme ottamaan piästä kiinni ja tunkemaan banaanin suuhun. Banaanin juurta myötä suuhun, niin tässäpä sulle eksi, tässä sulle leipä. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei pitänyt tänään tehdä videota, mutta kai nyt yhden vielä tämän vielä tein nyt. No, ei muuta kuin morjens.